Tavallaan tämä ammattilaisura, niin se on niinku se viimeinen askel sitten. Ei oikeastaan itse mitään hajua, että minkälainen se systeemi on siellä. Nyt tämä ensimmäinen kausi katsotaan ihan miten siellä menee ja sit voi alkaa laittaa niinku sellaisia tavoitteita itsellensä ja sit täytyy vaan kohentaa lujempaa reeniä ja näin edespäin. Se on kuitenkin tosi kova tie, että päästä. Siellä on 700 kaveria, mitkä painaa aivan täysillä samalla lailla kuin minä. Ja niillä on kuitenkin paljon paremmat edellytykset lähteä Englannista kuin esimerkiksi mulla Suomessa. Et niillä on huippuvastustaja, kenen kanssa harjoitella koko ajan ja niillä on kovia kisoja, mitä ne käy läpi. Ja tämä kisakokemus, niin se on tärkeää, että pystyy niinku tuomaan sen pelin sieltä harjoituspöydältä sinne kisatilanteeseen. Ja nimenomaan sen kokemuksen myötä sit paranee se kisapeli. Mä aloin harjoittelemaan oikein kunnolla, että joku sellainen 5 tuntia päivässä. Harjoittelen nykyäänkin, että 10 tuntia on ihan maksimia. Oikeastaan se lähti käyntiin ensimmäisestä sellaiset niin sanottu iso kisavoitto täällä Suomessa, niin siitä se niin jäi vähän päälle, nyt haluaa pärjätä hyvin näissä. Suomessa, kun tää snooker oli vielä niin alulla 4 vuotta sitten, silloin halusi niin pärjätä, että suomalaisetkin pystyy johonkin. Snookerissa niin kietoo se, että on niin äärimmäisen vaikea peli, että tässä niin vaaditaan monta osa-aluetta. Että ei sitä moni aloittelija ymmärrä sitä vielä, että keskittyy niin paljon siihen vaan pallon pussittamiseen. Hyvät päät niin vaaditaan hyvät hermot, todella hyvä keskittymiskyky ja Englannin markkinoilla niin siellä on niin hyvin pelaajia, että ne harjoituspeleissä justiinsa ne on kaikki yhtä hyviä, ettei se ole taidoista kiinni enää. Et se on lähinnä kenellä kestää se kantti sit parhaiten. Se on hyvin paljon niinku sellainen henkien taistelu tää laji.